Avataan Nokian kaupunginvaltuuston kokous. Toivotetaan kaikki tervetulleeksi. Yleisö voi seurata tätä kokousta verkossa osoitteessa www.nokiankaupunki.fi tai täällä paikan päällä valtuustosalissa, huomioiden kuitenkin kokoontumisrajoitukset. Tähän alkuun vielä kerrotaan, että Nokian kaupunki on voittanut yrittäjyys- ja elinvoimakuntapalkinnon, joka on täällä kaupunginjohtajan oikealla puolella nähtävillä. Palkinnon myöntää Pirkanmaan yrittäjät ja Pirkanmaan liitto. Ja Nokian kaupunki kiittää tästä saamastaan huomiosta tehdystä työstä. Mennään pykäliin. Pykälänä 12 on kokouksen laillisuus- ja päätösvaltaisuus. Sihteeri merkitsee läsnäolijat holviportaaliin ja todetaan, että esteestä ovat ilmoittaneet Nea Lehmussaari, Piila Paalanen, Janne Siuvo, Lauri Huttunen ja Kirsi Pelvola, ja heidän tilalleen on kutsuttu Kari Mustalahti, Tommi Rautaliin, Markku Rekola, Joona Lehtinen ja Sami Karjalainen. Ja todetaan, että läsnä on 38 varsinaista ja 5 varavaltuutettua. Tästä kokouksesta on ilmoitettu Nokian uutisissa 24.3.2022. Kuulutus- ja asialistan sivu kaupungin verkkosivuilla on ollut nähtävillä 25.3.2022. Ja sähköinen esityslista liitteineen on julkaistu Holvi-portaalissa 23.3.2022. Huomioiden koolle kutsuttujen valtuutettujen määrä ja koolle kutsuminen, todetaan, että kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen todettu. Seuraavassa pykälässä pykälä 13, pöytäkirjan tarkastus. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa Jari Kinnunen ja Hannele Kuusela. Pöytäkirja on tarkastettavissa Holvi-portaalissa 7.4.2022 ja pöytäkirja on yleisesti nähtävinä kaupungin verkkosivuilla 8.4.2022. Ja asioiden käsittelyjärjestykseksi esitän esityslistan järjestystä. Ja vielä huomiona, että mahdolliset puheenvuorot tämän striimauksen johdosta pidetään sitten täältä pöntöstä. Näin on valittu pöytäkirjan tarkastajat. Mennään pykälään 14. Nuorisovaltuuston edustajien nimeäminen kaupunginvaltuustoon läsnäolo- ja puheoikeudella vuonna 2022. Ja siellä valtuuston päätösehdotus on sivulla 4. Myönnetään läsnäolo- ja puheoikeus kaupunginvaltuuston kokouksiin vuonna 2022 seuraaville nuorisovaltuuston edustajille: Markus Koski, henkilökohtainen varaedustaja Joonas Äärilä, Anni Toivainen ja varaedustajana hänellä Lauri Kulmala. Tästä avataan keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Ja nuorisovaltuustolle tervetuloa jatkavaan kokouksiin. Seuraava pykälä, pykälä 15. Lakisääteisen selvityksen antaminen koskien sosiaali- ja terveystoimen sekä pelastustoimen tehtävien ja tietojen siirtoa Pirkanmaan hyvinvointialueelle. Sieltä valtuuston päätösesitys sivulta 8 kuuluu, että merkitään tiedoksi hyvinvointialueelle annettu selvitys, ja avataan tästä keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Sitten mennään pykälään 16. Osavuosikatsaus 1-12. 2021 ja valtuuston päätösesitys löytyy sivulta 30-31 ja se kuuluu niin, että valtuusto päättää merkitä liitteenä olevan osa vuosikatsauksen tiedoksi. Tästä asiasta avataan keskustelu. Päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty.
Pykälänä 17 on lisämäärärahaesitys infrapalvelut investointibudjettiin 2022 ja valtuuston päätösesitys sivulla 68-69 ja se kuuluu, että valtuusto päättää myöntää lisämäärärahaa vuoden 2022 infrapalveluiden investointibudjettiin seuraavaksi. 1. Kauppakadun saneeraus 280 000 ja 2. Raunionkadun ja kunnallistekniikan rakentaminen 200 000 euroa. Tästä asiasta avataan keskustelu. Päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Seuraavana pykälänä pykälä 18, Nokian lukion aloituspaikkojen määrän lisääminen. Ja tästä valtuuston päätösesitys on sivulla 71-72 ja se kuuluu, että valtuusto päättää lisätä vuoden 2022 talousarvioon sivistyspalveluiden opetuspalveluiden tulosalueelle 78 500 euroa toimintamenoja lukion aloituspaikkojen määrän lisäämisestä aiheutuviin kustannuksiin sekä että asia otetaan huomioon vuoden 2023 talousarvion ja taloussuunnitelmavuosien valmistelussa. Avataan tästä asiasta keskustelu. Päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Pykälä 19, asemakaavan muutos, 6. kaupunginosa, kortteli 149, tontti 14, Kaivolankatu 1. Ja siitä valtuuston päätösesitys löytyy sivulta 77 ja kuuluu, että valtuusto päättää hyväksyä 26.11.2021 päivätyn asemakaavamuutoksen. Avataan tästä asiasta keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Sitten pykälänä 20, kuntalaisaloitteet vuonna 2021. Ja valtuuston päätösesitys löytyy esityslistan sivulta 105 ja kuuluu, että valtuusto päättää merkitä tiedoksi, että vuonna 2021 ei ole tehty yhtään kaupunginvaltuuston toimivaltaan kuuluvaa kuntalaisaloitetta. Ja tästä avataan keskustelu. Päätetään keskustelu. Ja näin on päätetty päätösesityksen mukaan. Sitten mennään pykälään 21. Luettelo valtuustoaloitteista, joita ei ole lopullisesti käsitelty. Valtuuston päätösesitys esityslistan sivulla 107 ja kuuluu, että valtuusto päättää merkitä tiedoksi edellä olevan luettelon vuoden vaihteessa lopullisesti käsittelemättä olleista valtuustoaloitteista. Ja tästä asiasta avataan keskustelu. Päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Päätetty. Pykälänä 22 on Nokian vihreän valtuustoryhmän ynnä muiden valtuustoaloite koskien Tottijärventien ja Vesilahdentien koulumatkaturvallisuuden parantamista. Ja valtuuston päätösesitys löytyy sivulta 112-113 ja kuuluu, että kaupunginvaltuusto päättää merkitä tiedoksi valtuustoaloitteeseen annetun vastauksen ja toteaa, että aloite ei anna aihetta muihin toimenpiteisiin ja aloite on loppuun käsitelty. Avataan tästä keskustelu. Keskustelua ei synny, päätetään keskustelu ja päätetään päätösesityksen mukaan. Siinä oli kaikki varsinaiset pykälät tältä valtuustomaanantailta.
Tämän lisäksi valtuutetun aloiteoikeutta on pyydetty kolmasti ja ensimmäisenä Nokian vihreä valtuustoryhmä ja Sami Karjalainen. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloite kulttuuriympäristötiedon lisäämisestä ja kytkemisestä päätöksentekoon. Nokia on kasvava kaupunki, jonka katukuvaan on noussut paljon uusia rakennuksia ja samalla monia vanhoja rakennuksia on purettu uusien tieltä. Hyvin hoidettu kulttuuriympäristö, joka sisältää rakennetun ympäristön, arkeologisen perinnön ja maiseman, lisää ihmisten hyvinvointia sekä alueen viihtyisyyttä ja vetovoimaa. Kulttuuriympäristön vaaliminen on meidän kaikkien yhteinen tehtävä. Perustuslain mukaan vastuu luonnosta ja sen monimuotoisuudesta, ympäristöstä ja kulttuuriperinnöstä kuuluu kaikille. Uudistamisen rinnalla on muistettava tämä vastuu ja kulttuuriympäristön huomioiminen tulee ottaa nykyistä tiiviimmäksi osaksi kaupunkisuunnittelua. Vuonna 2001 julkaistu Nokian kulttuuriympäristöohjelma Teivas ja Tulonen 2001 sisältää seuraavat osiot. 1. Nokian kulttuuriympäristön yleiskuvaus ja kuvaukset luonnon, kulttuurimaiseman sekä rakennuskulttuurin osalta. 2. Nokian kulttuuriympäristöjen inventointi ja 3. Kulttuuriympäristöjen vaalimisen edellytykset, ympäristön hoidon periaatteet ja ympäristön hoidon ohjelmointi. Teos on edelleen monelta osin ajankohtainen, mutta kulttuuriympäristöjen inventoinnin osalta se vaatii tietojen päivittämistä ja täydentämistä. Päivityksessä tulisi kiinnittää huomiota kulttuuriympäristöä koskevan tiedon avoimuuteen sekä asukkaiden osallistamiseen ja selvittää, olisiko inventoinnit mahdollista koota yhteen paikkaan, josta ne olisivat sähköisesti kaikkien saatavilla. Tämän lisäksi teoksen kolmannessa osiossa on esitetty toimenpiteitä, joiden avulla kulttuuriympäristön puolesta tehtävää työtä voidaan tehdä pitkäjänteisesti ja laadukkaasti. Monet toimenpiteet ovat vuosien saatossa jääneet pois käytöstä tai niitä ei ole koskaan otettu käytäntöön. Nämä tulisi tarkastella ja tarvittaessa päivittää sekä laatia ohjelmaksi. Valtuutetun aloiteoikeutta käyttäen esitämme seuraavia toimenpiteitä. Aloitetaan kulttuuriympäristöjen inventointien päivittäminen. Aloitetaan inventointi priorisoimalla kiireellisemmät kohteet ja edistetään työtä pitkäjänteisesti päivittämällä myös jo tehtyjä inventointeja tarpeen mukaan. Kootaan inventoinnit sähköisesti kaikkien saataville. Laaditaan valtuustossa hyväksyttävä kulttuuriympäristöohjelma, jossa määritellään rakennetun ympäristön, arkeologisen perinnön ja maiseman hoidon tavoitteet sekä toimenpiteet niiden saavuttamiseksi. Inventointeihin on mahdollisesti saatavissa rahoitusta esimerkiksi ympäristöministeriöltä, ELY-keskukselta, museovirastolta tai EU-hankerahoituksena. Tavoitteena on, että nokialaiset ovat tietoisia paikkakunnan kulttuuriympäristön erityispiirteistä ja kantavat yhdessä vastuuta sen säilyttämisestä. Kulttuuriympäristöä koskevan tiedon lisääminen parantaa kuntalaisten osallisuutta ja sujuvoittaa päätöksentekoa, kun tieto on ajankohtaista ja helposti saavutettavissa. Toimenpiteet tukevat Nokian strategian painopisteitä hyvinvoiva ja osallistuva nokialainen sekä kasvua mahdollistava kaupunkirakenne, joka sisältää linjauksen, että
suunnittelemme monipuolisia, kaupunkikuvallisesti laadukkaita asuin- ja yritysalueita. Laadukas kaupunkikuva sisältää historian kerrostumia. Sellainen kulttuuriympäristö on arvokas voimavara, joka tukee paikallista identiteettiä ja alueellista kehitystä sekä tarjoaa mahdollisuuksia myös paikallisille yrityksille. Nokialla 4.4.2022 Sami Karjalainen, Nokian vihreä valtuustoryhmä ja Nokian vasemmistoliiton valtuustoryhmä. Kiitos, ja nyt kun on palattu kasvokkain kokoukseen, niin aloitteet toimitetaan allekirjoitusten kerran hallintojohtajalle. Seuraavana Nokian vihreä valtuustoryhmä ja Minna Kallioharju, ole hyvä. Kiitos, puheenjohtaja. Valtuustoaloite ilmastobudjetin pilotoinnista ja käyttöönotosta. Hiilineutraali kunta on Nokian strategian kärkihanke. Kuulumme hiilineutraali kuntaverkostoon ja olemme sitoutuneet vähentämään päästöjä vuoden 2007 tasosta 80% vuoteen 2030 mennessä. Loput 20% päästöistä on sitouduttu kompensoimaan ja sitouttamaan hiilinieluihin. Nokialla on valmisteilla ilmastotiekartta, jossa tullaan määrittämään kaupungin hiilineutraaliustavoitteet ja toimenpiteet näiden saavuttamiseksi. Sen lisäksi työn alla on elinympäristöohjelma, joka sisältää ympäristönäkökulman. Nämä tavoitteet ja ohjelmat tulee ottaa osaksi myös kaupungin taloutta. Valtuutetun aloiteoikeutta käyttäen esitämme, että Nokia ottaa käyttöön ilmastobudjetin, joka esitellään vuosittain talousarvion yhteydessä ja sen toteutumista arvioidaan tilinpäätöksen yhteydessä. Tämä ilmastobudjetti auttaa kohdentamaan suunnitelluille päästövähennystoimenpiteille tarvittavat määrärahat ja tekee ilmastotyön vaikutukset talouteen näkyväksi. Se tuottaa tietoa päätöksentekoon ja lisää läpinäkyvyyttä kuntalaisille. Ja tässä ilmastobudjetissa ensinnäkin havainnollistetaan, mitä ilmastovaikutuksia kaupungin talousarviolla on ja niiden vaikutukset kaupungin hiilineutraaliustavoitteisiin. Ja lisäksi siinä asetetaan kasvihuonepäästöjen vuosikohtainen enimmäismäärä ja ilmoitetaan ilmastotoimille budjetoidut taloudelliset resurssit. Ja me ehdotetaan, että tätä budjettia voidaan pilotoida niin, että siihen sisällytetään aluksi vain eniten päästöjä aiheuttavat toiminnot ja kehitetään sitä saatujen kokemusten myötä. Pilotointi tulisi käynnistää jo tänä vuonna. Ja tässä on Nokian vihreä valtuustoryhmä ja Nokian vasemmiston valtuustoryhmä mukana. Kiitos. Sitten nuorisovaltuuston edustaja Markus Koski, ole hyvä. Niin, kiitoksia puheenjohtaja, hyvä kaupunginvaltuusto. On nuorisovaltuuston ensimmäisen valtuustoaloitteen aika. Me saatiin tähän idea itse asiassa nokialaiselta nuorelta, joka kertoi meille tarinaa siitä, kuinka hänelle oli todettu toiselle laitokselle tultuva lukihäiriö. Hän kertoi, että aikaisemmin yläkouluaikana oli ollut pientä puhetta siitä, että onko sulla lukihäiriö ja muuta, mutta ei sitten asiaan ei kiinnitetty sen enempää huomiota ja miksi olisikaan, eihän nuori koululainen osaa sitä sen kummemmin ajatella. Tästä syystä nuorisovaltuusto on päättänyt kokouksessaan 3.3. jättää valtuustoaloitteen koskien lukihäiriön testaamista Nokialla. Tällä hetkellä Nokialla ei varsinaisia lukitestejä tehdä. Yläasteella saatetaan testata sellaisia henkilöitä, keillä esimerkiksi suvussa on lukihäiriöitä, mutta sitä ei kuitenkaan tehdä kaikilla. Ja osalla se lukihäiriö saatetaan todeta vasta myöhemmin toiselle asteelle siirryttyä. Mikäli testaus suoritettaisiin jo 7. luokalla, voitaisiin koululaisia kuitenkin auttaa paremmin. Nuorisovaltuusto esittää, että opetuspalvelut selvittää, kuinka lukihäiriön varalta koululaisia testataan Nokialla nyt
Ja lisäksi nuorisovaltuusto ehdottaa, että Nokian kaupunki selvittää mahdollisuutta testata yläkoululaisia jo 7-luokalla tällaisella yläkouluun laaditulla digilukiseula-testin avulla. Tällöin me voidaan kartoittaa oppilaita, joilla se lukihäiriö on, ja mikäli mahdollinen häiriö löydetään varhaisemmassa vaiheessa, niin me voidaan helpottaa sen koululaisen nuoren koulunkäyntiä paremmin. Kiitoksia. Kiitos. Ja nyt tehdyt valtuustoaloitteet lähetetään kaupunginhallitukselle valmisteltavaksi. Muita puheenvuoropyyntöjä ei ole, joten totean vielä, että pöytäkirjaan liitetään valitusohje ja osoite. Ja näin Nokian kaupungin valtuuston kokous on päättynyt 18.20. Kiitos kaikille.